Tervehdys se Pantsaa. Tänään Laakasen Aattan haastelu on saapunut Jukka Rylli Rönnä. Tervetuloa. Kiitos. Kerrotko hieman itsestäsi? Sillä on, kun sulla on joku tuntuma KuPSiin, on matkan varrella jostain lähtenyt juurtumaan, niillä on kipinä löytynyt, minkä ikäinen kaveri on? Ja mitä teet siviilityössä? Aloitetaan nyt siitä, että ikä on tasan 60 ja ei usko. 40 vuotta postilla tulee maaliskuussa täyteen, että sielläpä se on tää nuoruus mennyt. Sitä pelaajahommasta sen verran, että vuonna 65 menin tuohon keskuskentälle ja siellä oli ketut. KuPSin ketut. KuPSin ketut. Muistatko sen Ja valmentajana oli Maakinen Osmo Orakangas. Opettaja Osmo Orakangas. Ja joka toimi silloin Suomen SM-sarjassa erotuomarina ja eikö ollut? Kyllä, ja lentopallossa myös. Ja sehän oli 80-luvulla muun muassa Särkiniemessä opettajana ja teki mittavan uran pääsarjassa päätuomarina, ja se oli silloin sinne kipinän aihe tätä vaan. Joo, silloin 65 oli olisiko ollut lehdessä, että kettujen harjoitukset alkaa, ja sinne meni sitten ja siitä se lähti sitten eteenpäin, että 2 vuotta pelasin ketuissa ja sitten ajattelin, että tein seuraava vaihe, että menen hirviin pelloon. Okei, okay. Hirveisiin hirviin. Niin, mutta Osko Orakangas kuuli siitä, niin se kävi hakemassa minut pois ja sanoi, että ei mene, ei voida seuraa. Vieraalle vaan seuraa. Niin, eikä päässyt. No siitä sitten KuPSin junnut P-hän asti, että Onko se F-junnussa vai E-junnussa, missä se aloitit sitä? Mikähän se olisi kyllä ollut, olisiko D-junnut ollut silloin, niin se se on se yli Nappulasta seuraa. Kyllä. Että sitten tosiaan niin kuin P-junnut, että siihen asti pelaan. Siellä mutta oli niin paljon tarkkaampia kavereita, että sitten ei enää A-sa ennen palkut riittänyt. Ja sitten pelasin näitä alasarjoja ja nelosta ja vitosta. Ja sitten tässä rakkaassa sisäseurassa Kingsissä pelattiin. Siinä sitä tuli pelattua 20 vuotta. Maalivahtina ja hyökkäjänä. Joo, eli sulla on ne pelipaikat maalivahtina ja hyökkäjänä. Ei. Oliko muita pelipaikkoja? Ei ole. Mitä enemmän? Maalivahtina vai hyökkäjänä enemmän? No kyllä minä varmaan se maalivahtista liittyy. Kyllä. Oliko se sarahan sormet vai ei kun liimanäpit. Liimanäpit, jos se on tärkeä puolta. Joo. Tuo avaat, että joo. Minkälainen maalivahti se siihen aikaan oli omasta mielestä. Kyllä, ja oli ihan kokkaan hetkinen. Kolmas oli ihan hyvä. Oikein hyvä. Kyllä. Vasemmalle oikealle kylille pystyi heittäytymään hyvin. No minä en tiedä, pystyi hyvin, mutta siellä sitä aina rähmällä on. Kyllä, ja pallo edessä ja tärkeänä. Se on, sä oot peliä johtanut sitä ollalta käsin. Kyllä. Joka varmaan näkyy tässä sitten myöhemmissä vaiheessa polussa. Että joo, siinä on varmasti jotain niin hyötyä. Kyllä. Sen aikaisia valmentajia junioreissa, P-junioreissa, kuka putoutui silloin valmentajia? Nyt tämä kysyt niin vaikeaa, että en ole ihan sataisen varma. Sataisen varma, mutta sen on ollut Semperin Jussi jossain vaiheessa. Ja sitten oli Hätisen Pekka. Okei, Pekka Hätinen. Joo. Sanotko ensimmäinen Jussi? Onko se Semperi? Semperi, joo. Muista enää näin äkkisestä. Joo, mutta kyllä ne voi palata mieleen. Vähän muistin sopukulta availlaan tässä niin, samalla, että kyllä. Myös sitä työtä ajatellaan tässä mietittäväksi. Joo. Mutta se on sitten AP-juniorina sitten heittänyt sinne niin alasarjoja ja Kingsi tuli nyt mukaan, tuossa kerrot sitä vähän, ja se oli vähän siihen aikaan semmoinen ehkä yksi pelaajapolun osainen saattoi olla. Joo. Tämä Kings Soccer Club on ollut päätti KuPSin kannattajista. Siitä se lähti. 78-luvulla ja 89 vuonna Kings, tai tämä silloinen KuPSin kannattaja pisti Suomen Cupin ottelussa pisti niin kuin toiminnan jäihin. Ja sitten oli pitkä matka aina vuoteen 2002 Pantsaa KuPSin kannattaja. Ja sitä vaiheessa. Sä oot nähnyt sitä, oot seurannut ja kuullut siitä erinäisiä tarinoita ja juttuja. Mutta se Kingsia oli tavallaan niin kuin lähtenyt KuPSin kannattajaan. Huuto Sakista lähti. Kyllä.
Ja ne aloitti ihan vitoskin varista. Niin, toisesta aloitettiin. Ja viime päätö kakkosen ja yli 10 vuotta taas olla kakkosen pelaaja. Joo, kyllä. Ja siihen aikaan oli semmoisia kuin Samu Penttistä, Rainer Jungmania ja tämmöisiä. Ja Ensio Pellikkaa, tämmöisiä kuksin legendejä. Joo, niin, kyllä, oli siellä. Ja toimi valantia. Kyllä. Ja Samu Penttistä vielä ennen P-junnoista hyppäsi suoraan Kingsin päävalmentajaksi. Joo, joo. Tuntema ihminen. Joo, kyllä. Mutta sä oot siellä sitten pelannut jossain vaiheessa. Pistikö niitä pelikenkiä ikinä niin kuin naulattiko se ei? Ei niitä oikeastaan missään vaiheessa sillä lailla, että aina se on tavallaan tai toisella ollut mukana. Että kerran oppinut on mitä sitä sitten... Se on selkeä lannassa. Niin, että sen verran pitää tässä sanoa, että sillä innokaupana aikana minulla on kuitenkin sen verran jääkiekkotausta, että minä olen niin kaksi divisiossa pelannut jääkiekkoa, että talve pelattiin kiekkoja ja kesällä pelattiin sitten futista. Että... Eikä olikin se kolpa? Ei vaan kiekkokilpi. Kiekkokilpi? Mm. No, liikentäinen kiekkokilpi. Kyllä. Elikkä se pelasi kolmesta varmaan? Kolmesta ja sitten pelattiin myös Kuopion kiekko oli sitten... Toisiaan. KKV, kisaveikon toppu, niin sitten... Ja yhdistin ja silloin palattiin kakkosta. Okei. Eli siihen aikaan pystyi harrastamaan aika pitkään tuota kiekkoa ja se jää rakkana harrastuksena kiekko myös mukaan jalkapallon ohella. Kyllä. Että siellähän ihan kolmesta kun palattiin kiekkoa ja tällaista, niin kausan loppui kuitenkin viimeistään maaliskuun alkuun. Silloin kerkesi vielä jalkapallon herran hyvästi. Kyllä. Ja peruskunta kautta tehtiin jääkiekon puolella. Kyllä. Se nopeasi ominaisuuksia ja taito-ominaisuuksia sitten jälkikö ohessa vielä jalkapallon kerroksi harrastamaan ja tullut sille. Se on niin ympäri vuoden oli liikenteessä. Kyllä. Juuri näin. Kyllä. Hyvältä kuulostaa, mutta tuohon pelaajapolussa on tuommoinen, että ajatus vaan, että miten se nykyään jäätsi, että miten pitkä, kuvitellaan X-poika, joka harrastaa jääkikkö jalkapalloa, niin miten se jäät tällä hetkellä, että missä vaiheessa ne kaverit rupeaa valitsemaan jonkun jääkikkoon tai jalkapalloa? Kyllä se varmaan sanotaan, että 12 vuotta on varmaan siinä vaiheessa on pakko, että niin lajivalinta pitää tehdä ja se, jonkun verran noita seuranneenakin näitä lapsia, niin onhan se ihan selvä, että ei pysty nykyaikana sitä kiekkoa, kun reenataan ja jalkapalloa reenataan, niin ei pysty niitä millään, niin ei jaksa, kärsii koulut ja kaikki muut kärsii siitä ja siinä on se lajivalinta tehtävä missään. Kun ajatellaan, että 7 päivää viikossa 24 tuntia pitää levätä ja opiskelut kaikki muut pitää hoitaa hyvin, hyvä ystävät kaverit. Näinhän se varmasti on nykyään. Näin on. Mutta sitten sinä olet tietysti sitten jossain vaiheessa tulit juniorikupsiin ja kouluttajalle juniorikupsin koulutusluonnon valmentajaksi. Kyllä. Ja toimit siellä ansiokkaasti ja valmentajakaverita sinulla on matkan varrella ollut siinä. No siinä on ollut legendaarinen Speedy Nissinen ja Pertti Nissinen. Kari Pakkanen, joka on piirin ansioitunut tuollainen jalkapallokouluttaja ja tutor-toiminnassa mukana. Joo, kyllä. Sitähän oli siellä, niin Pellikan Eskakin taas oli jossain vaiheessa. Eli ensin Pellikka ja pelasi Kupsissa, Kopareissa. Kyllä. Ei täällä ole elossa pelata, mutta kumminkin Kupsissa pelasi merkittävä ura ja oli valmentajana muun muassa kakkosen kaavalla. Kyllä oli. Kuka se oli valmentajakaveri silloin? Joni Jäätti. Joni Jäätti, kyllä. Ja kun siihen aikaan tuli tänne Kupsin toimintaan? Tämä joukkuejohtopuoli. Olin silloin, kun me oltiin kakkossa. No silloin just sinä vuonna? Olin. Napattiin kiinni. Joo, niin muistan tämmöisen hyvin legendaarisen tarinan, käytiin Rovaniemellä niin pelaamassa ja Ilja Venäjälle paukutti 3 maalia. Ilja teki 3 maalia siinä, mutta sitten pelin jälkeen lähdettiin tulemaan Kuopioon, niin Pellikan Eske harmitti. Yksi tilanne oli semmoinen, missä piti pallo liukua pois. Okay. Niin Eske otti linna-auton käytävällä vaahtia ja en muista kelkä se sanoi, että perhana, näin se pitää liukua ja liukui sen linja-auton käytävällä. Matto rullalle ja Eskä on näin, että nyt sattuu, mutta Eskä vaan ottaa tälle liutaan pallo pois. Just nimenomaan. Vanhan pelimen merkkiä nähty, mutta näin lähtee pallo niin. Ja kaverikin aina saattaa lähteä, mutta niin pallo lähtee omalle juuri. Niin, että se pystytään tekemään jopa linja-autossa tämä liutaan. Se onnistuu ahtaisessa tilassa pelimiin, että kun taito on, niin se onnistuu näin. Kyllä. Elikkä silloin tulit joukkuejohtajaksi. Joo. Se on pelkästään aikaa. Ihan
pari vuotta sitten, kun se tavallaan se niin tehtävän sarka ansiutunut upea uraa joukkueen johtajana. Paljonko sitä kesti kaikkea? Monta sitä nyt, jos miten se nyt laskee, niin se on vähän laskentatavuista, mutta 90-hän me olin ensimmäisen kerran niin aiemmissa joukkuejohtaja, valmentaja, kakkosvalmentaja ja vielä huoltajakin. Että me olin vähän niin kuin Tepi Taipale kurssissa. Eli kyllä, edellä kävijä tavallaan. Niin, että Tepillä on ollut hyvä esimerkki minussa. Kyllä, ja teidän keskustelu niin saa aina tuo semmoista mahdollisuuksia, että tämmöistäkin hommaa pystyy tekemään, 3-4 hommaa, mutta kun organisoi ne asiat, niin se, siitä se on mahdollista. Niin, kyllä. Joo. Mutta se 90-luvulla valmentajana ja sitten joukkuejohtajaksi ja olet nähnyt matkan varrella paljon ihmisiä. On uskomaton kosketuspinta seuraan monelta vuosikymmeneltä. Kyllä. Eli voi lähteä... Minusta 65 voi lähteä ihan puhtaasti. 60-luku, 70-luku, 80-luku ja 90-luku ja sitten että 9 vuotta. Silloin KuPSin Oy 98 otti tämän KuPSin tavallaan haltuun ja vuokrasi leikkausliikan paikan KuPS Arjoon. Ja se on nähnyt sitä oroa. Kyllä. Nyt toit sen ensi pelikan tuohon, mutta muuta semmoista. Sä silloisella vaiheessa KuPS Oy, Ari Lahti otti aika vankkaa asemaa ja runsaat useat KuPSin ystävät, noin 30 henkeä, lähti vetämään KuPSia ylöspäin uutta tulevista. Sä oot seurannut joukkoja, että nähnyt pelaajia monenlaisia ja monia uraa oot nähnyt. Niin, haluatko kertoa niistä edusta ykkösestä Veikkausliigaan ja sitten Juha Malisen paikkaan 2003-2004 niitä vaiheita uutta tulemista taas sitten, että vaihdettiin taas ykköseen, mutta nostin taas Veikkausliigaan, niin niitä vaiheita. No ei, siinä niin sen kummempaa muistan ikäni sen tiputtiin kakkoseen, mutta ei tässä... Närpiä rahti taas. Joo, näin oli, ja se, että se maali, millä hävittiin, niin se varmaan kaikki paikalla alle muistaa koko ikänsä, että Raftilla ei tainnut olla yhtään kunnon tilannetta, ja puolesta kentästä tuli se veto ja se pallo meni maaliin. Ja lokakuussa elettiin Vännän nimestä. Kyllä, näin oli. Lassi-Pekka Kahna oli meillä maalissa siinä pelissä. Joka on sinun hyvä ystävä. Kyllä, Lassi-Pekka vaan sanoi, että lähtisin päälle, että hän ei usko, että sen pystyi jaksaa edes potkasta niin kauas. Mutta myötä tuulee lentää paljon maaliin. Muistan silloin, Jone Jäntti oli siinä ja istuttiin ja pallissa. Ja Jonen kanssa juteltiin siinä, tai tämmöinen keskustelun käytiin tietysti pettyneenä siinä, mutta että ei muuta kuin jos saa hommia jatkaa, niin jatketaan ja noustaan. Ja mä muistan vielä Jone sanoa, että hän tekee tämän homman vaikka ilmiseksi. Mä sanoin Jonelle siihen, että jos sä lähdet siihen, että sä tehdä ilmiseksi, niin minä tein siihen mukaan. Että isoja korvauksia hän ei koskaan ole saanutkaan, mutta että ei ole omilla rahoilla tarvinnut kuitenkaan tehdä sitä hommaa. Niin mutta silloinen puheenjohtaja Eija Vähälä sanoi sitten, että meillä jos tehdään töitä, niin meillä myös sitä palkkaa maksetaan. Juurikin näin. Ei ole siihen 90-luvun aikainen, voisi sanoa, että KuPSin pelastaja yksi tärkeimpi ihminen. Kyllä, Rautarouva. Hyvin paljon järjesteli asioita ja muokkasi, että sitten... Eli kävi näin, että KuPSi ei mennyt ikinä konkurssiin. Siinä taloudessa paineita ja ongelmia oli hyvin vahvia, mutta ei oli aika merkittävässä asemassa ja järjestelmistä asioita. Mutta ei astu siihen kuvaan ja Jouni Jäntti, sinä ja ensi pelikka olitte kaksi valmentajana. Joo. Tai niin kuin joukkueen johdossa ja valmennuksessa. Kyllä. Joo. Ja siinä hyvin tuli nousu kakkosta ykköseen, hyvin varsin ylivoimisesti. Joo, se oli sitten semmoinen. Mutta siitäkin jää niin tämmöinen mielikuva, että muistan sen ensimmäisen kakkosen pelin. Okei. Ja se oli Nilsien palvaukeja vastaan Nilsiässä. Joo, Nilsiässä. Kyllä, aivan totta. Ja 2-1 taittiin voittossa peli, että tiukka peli oli. Oli ensimmäinen kanssa peli. Joo. Oliko näitä Kings pelaa samaan aikaan sarjassa kanssa? Kyllä se pelasi. Nämä oli mitään seuraamassa keskuskentällä. Kingsi voitti, Atik Ispala oli kentällä ja ne voitti KuPSin. Joo. Semmoisenkin nyanssin myöskin sitä, että, mutta lyhykäisyys. Joo, kyllä. Mutta Ilja Venäläinen oli siihen aikaan. Teki murron tai tavallaan niin edusjoukkoisen pääsen. Joo, Ilja tuli silloin, oliko se 16, kun se oli pitkällä vai? Anteeksi. Oliko 16 vuotta, vuodesta 17, hirveän nuori Ilja tuli. Kyllä. Mutta luontainen maalintekijä, tuollainen hyvä poika, niin
erittäin kiva oli seurata, ja minulla oli onnea ja iloa seurata oikeastaan koko illan uraa. Vuoteen 2013. Kyllä. Mitä se illetys oli sen vuoden tuolla, tai muutaman vuoden tuolla Jarossa ja Kotkassa. Kotkassa niin, ja opiskeli samaan aikaan, Kopin yliopistossa opiskelemassa. Joo, mutta että kaikki nämä mitä niinku, mehän oltiin illan kanssa oikeastaan koko ajan niin yhdessä. Kyllä. Ja tuota, Virulan kuningas ja tuota, merkittävä uran tänne Kuopion palloseurassa pelaajana ja sitten jälkeen on toiminut KuPS Areenassa. Pelaajan polku on lähellä seuraavana ja ollut tukemassa ja näkemässä asioita ja tekemässä vaikuttamassa. Se kapulla on vähän niin kuin siirretty. Niin. Olisiko näin? Kyllä. Siellä on kaikkia muistavimpia asioita tulee mieleen, mutta ensikin päin sä olet avannut niitä. Miten sitten työelämän haasteet? Sanoit, että Possa on tullut työuraa tehtyä. Miten sä on nivettänyt jalkapalloa? Miten työnantaja antanut mahdollisuuksia tämmöisen KuPSin mukana kuluttajista? No, kyllä se on vaatinut erilaisia järjestelyjä ja tämmöisiä, mutta kiitos työnantaja, että olen ymmärtänyt sen, että Et Suomen Postille kiitos tässä. Niin, kyllä. Että mies on missä pahimmassa, se on hyvässä harrastuksessa ja tuolla lailla. Että, paljon on se vaatinut totta kai, ja sitten ennen kaikkea kotijoukolta, että se ukko on kuitenkin 200 vuorokautta tuolla reissussa, milloin missäkin päin. Niin, Suomeen. Niin, Suomeen ja milloin Euroopassa, niin kyllähän se vaatii kotijoukoltakin. Kyllä. Eurocup-pelit tulee mieleen sitä Euroopasta. Joo, ne oli kyllä oikeita tarinoita. Erittäin mahtavia tarinoita. Että ne varmasti syöpi tuonne takaraivoon. Aika syvää. Joo, kyllä. Mm. Että varmaan kun 2 metriä hiekkaa päälle pistävät, niin vielä siinä vaiheessa viimeisen kerran mieleen, että olisi niin semmoinen elämys. Esimerkiksi tämä Turkki, niin se oli... Pursapuri, niin se oli kyllä... Aivan mieltä. Huikkeita elää. Jalkapallokulttuuri elää siellä vahvasti. Kyllä. Kuin myös Kuopiossa, niin, Savolaissa yhdessä. Eli sanot 60-luvulta alkaa, olet nähnyt tätä Väyrynniemeä, keskuskenttää, olet koulunut. Ja nyt on Savon Sanomat Areenalla ja Kuopion hallissa. Ja eri toimintaympäristössä olet liikkunut ja toiminut. Mikä on se rakkaan paikka jalkapallossa? Onko se Kuopion keskuskenttä, mistä aloitat? No kyllä, se on varmaan se keskuskenttä ja siinä on niin paljon niitä muistoja ja tämmöisiä. Kytkeytyy monenlaisia. Niin, kytkeytyy. Kun rupeat miettimään, että silloin kun minäkin siellä pellailin, niin oli 3 kenttää, että oli nurmikenttä ja 2 heikakenttä. Ja kuplakin. No kuplahan tuli sitten sen jälkeen. Se tuli lopulta 80-luvun alkaen. 82, kun se tuli tuo kupla, joka oli väliaikaisratkaisu. Niin, siihen aikaan, joo. Niin, eli se väliaikaisratkaisu on kestänyt 30 vuotta. Niin, ja sitten itse asiassa se on toinen kupla nyt tässä. Joo. Että se aikaisempi kupla kesti aika pitkään, niin toinen kupla ja nyt mennään poikkeamassa. Ajassa mennään siitäkin, että odotellaan vähän uutta. Mutta olosuhteet parantuu tietyllä tavalla tuolla Kuopiallassa. Kuopiohalli on saneerittu ja remontoitu ja ilmastointi on parannettu Kuopion kaupungin varoon. Ja on tehty hyviä ratkaisuja tällä puolella. Ja nyt on toinen matto, Kuopiallassa matto. Ja tänään kävelemässä, otetko juoksuaskelta tuossa nurmalla? No siinä aina se vähän tulee tuossa pelissä, niin käytetään siinä aina eden peliä. Mutta onhan se hyvääntää on, mutta ei se jalkapallolle sikäli, että jalkapalloilijalle, joka ammattikseen tekee, niin kyllä se on aika raskas, niin se on tuon betonin alla tuossa alla. Niin se on. Mutta se on siellä vähän joustua enemmän kuin aikaisemmin. Joo, kyllä. Mutta tämä on tällä hetkellä meidän kotihalli. Niin, ja tämä on meidän kotihalli tällä hetkellä. Ja toivotaan sitten joskus tulee ihan varsinainenkin jalkapallo. Pallonhalli. Niin, että päästään sen. Kyllä. Miten sä näet tällä hetkellä savolaisen kuopiolaisen jalkapallon nykyhetken ja versus 70-lukku esimerkiksi tai 80-lukkuun? Silloin mestaruuksia paljon vaadittiin ja saatiin ja menestyskylläisiä vuosia ollut. Ja ajatellaan nyt tätä hetkeä, että tehdään paljon hyviä asioita. Ja monella osa-alueella pelaajapolussa ja saatellen sitten veikkausliikkoon asti nuoria kyvykkäitä pelaajia. Ja mitenkin sä näkisit näitä puolia? Sä oot tietysti nähnyt monelta vuosikymmeneltä ja ajasta. Ja oot valmentajana ollut joukkueen johtajana, nähnyt seuraa läheltä ja vähän kauempaa. Miten sä ajattelit tätä nykyhetkiä? No se
sanotaan, että nämä olosuhteet on parantunut hirveän paljon, että se on jo iso asia tällä lailla. Ja sitten tuota, me pystytään kuitenkin periaatteessa nyt 364 päivää harjoittelemaan inhimillisissä olosuhteissa, että ei ole tuolla niin lumihangessa ja kengän pohjassa oli automaastot ja tällaista. Niitäkin tehtiin jo vaikka. Kyllä, ja monesti. Mm. Niin tuota, näitä kun tehtiin ja sitten kun siellä 20 astetta pakkasta, niin pistettiin koko omaisuus päälle ja reenattiin, että eihän se jalkapallon reenaamista silloin sillä lailla ole. Mm. Mutta tuota, sen aikaisen jalkapallon reenaamista mutta oli, mutta tuota, kyllä olosuhteet on parantunut ja sitten tämä minusta on hirveän hyvä, että nämä, mistä aiemmin keskusteltiin, että nämä lapset kuitenkin hyvissä ajoin tekee sen valinnan, mitä he rupeavat tekemään, että jos se on se jalkapallo, niin se on hyvä, että siinä sitten keskitytään siihen. Ja ennen kaikkea sitten minusta on hyvä, että tuossa seurassa meilläkin niin on hirveän hyvä tuo valmennuspuoli, että on paljon joukkueita, paljon hyviä valmentajia siellä ja tekee erittäin merkityksellistä työtä. Ja noin 1200 junioria Yleirikoksen puolella ja sitten Kuopiossa myös pallokissat, jotka toimii ja tekee erittäin ansiokasta työtä. Ja tyttöjen jalkapallon, naisen jalkapallon saralla tapahtuu paljon asioita ja hienoja asioita. Ja myös Yleirikoksen puoli kehittyy, palveluista kehitetään ja pelaajilla on mahdollisuus nousta. Ihan vaikka Veikkausliigaan asti Kuopion Futiksen kautta. Kyllä. Ja erittäin meillä on merkittävä oppiaitos on tuo klassikka ja sitten toinen, että meillä on yliopisto tuossa, että vanhemmiten pystyy, periaatteessa ei tarvitse lähteä kouluun tekemään oikeastaan minnekään. Niin, merta enemmän kalaa. Joo, kyllä. Ja niitä opinaiheja löytyy monenlaisia ja jokaisen löytyy se opinaihe polku tavallaan ja sitten pelaajapolkukin on mahdollista löytyä. Kyllä. Se luo panostajaa ja ammattilaisessa valmennusta ja toimintaa ja olosuhteita on täällä Kuopiossa myös harrastaa sitä jalkapalloa. Kyllä. Nyt on puhuttu aikaisemmin, tässä on ollut esillä aika paljon tuo keskukinnan kehittäminen ja stadion hanke tietyllä tavalla. Miten näkisit 2020? Onko mahdollista, että siihen aikaan on meillä vastakatsomo ja stadionia on viety eteenpäin aika vahvalla käällä ja keskukenttä rakentamista? Miten näkisit? Onko se mahdollista? Kyllä, minä nyt uskon sillä lailla, että odotan Kuopion... Toriparlamentti on kokoontunut. Kyllä, ja sitten odotan Kuopion kaupungin päättäjiltä, että minkä takia sitä keskuskenttää ei voisi kehittää, kun se on tuo... Siinä on kuitenkin se meidän kotikenttä, ja missä nyt on niin paljon tapahtumia ja tällaista, niin minkä takia sitä ei voisi kehittää sitten. Ja tehdään esimerkiksi niin kuin meille oikein kunnollinen kotilaini siitä, että se on sitten semmoinen, että vastustaja harmittaa, tai on niin, kun tulevat sinne, ja niin ajattelee, että voi tänne tulla. Että niitä piste on saatu melkein sillä, kun niitä tulevat sinne meille tulla sinne. Niinpä. Ja sehän voi palvella sitten muussakin käytössä, jos tekonurmassa, niin vaikka konsertteja tai jotain päivätapahtumia, päivän voimistelut, ihan mitä tahansa. Kyllä. Se on stadion ja olosuhteet ja puitteet ja tämmöisten rakentua, niin se on monikäytettävä areena varmasti. Kyllä, ihan. Siinä oli suuntausta ihan 60-luvulta, 70-luvulta alakkaan nykyhetkeen. Paljon puserrettu asiaa ja paljon olet kertonut ja omaa asiantuntijanäkökulmaa aloittanut. Ja upeita hetkiä, mitä matkavarjolla on tapahtunut. Ja siinä näkyy sitä Kupsin nousua ja uutta tulemista ja tämmöistä vaihtanut. Sä oot joukkojen roolissa paljon toiminut joukkojen johtajana. Mä haluaisin tuoda esille joitain muitakin toimijoita joukkoa. Siellä on huoltoihmisiä. Nykyään Sami Miettinen, joka on sinun kanssa toiminut. Haluatko kertoa Samista vielä? Entinen pelimies hänkin on. Joo, kyllä. Sami on erittäin miellyttävä kaveri. Että monta yötä on nukuttu tuolla maailmalla samassa huoneessa. Reissua on tehty. Joo, on reissua tehty ja Sami on oikein mies oikealla paikalla. Joo. Että, ei varmaan, jos hänestä et saa niin sanottaa sillä tavalla, että tappelukaveria ja on lojaali ja mukava ihminen. Tärkeä osa joukkoa. Nimenomaan. Se on se,
isähaamu sillä jollakin tavalla tapalla siellä kuitenkin. Että... Huolettiin monesta asiaa. Kyllä. Sitä ennen Kari Vähälä. Kari Vähälä. Mulla oli kunnialla hänenkin kanssa 11 vuotta. Että, tuota... Eikä Kari teki aika valtavan osan seuraajasta. Joo, kyllä. Kyllä. Juurikin näin. Mutta tuota, loppuun. Tuota, mitä haluaisit sanoa KuPSin kaikille kannattajille, seuraajille ympäri Suomenmaan ja maailman sekä KuPSin kanssa matkaville ihmisille? Tähän loppulauselle ja... No, sanoisinko näin, että futis on parasta paikan päällä, että käykää hyvät ihmiset siellä katsomassa, kun kuitenkin meillä on suhteellisen hyvät ja olosuhteet. Nauttikaa pelistä paikan päällä. Ja, tuota, toinen, mikä on sitten, että kun pelataan, niin pelataan tosissaan, mutta kunnia vastustaja kunnioittaa. Kiitoksia Jukka näistä sanoista ja tarinoista ja elävää mietelmää, ajatusta. Nämä on tärkeitä asioita kaikille kupsilaisille ihmisille, jotka seuraavat jalkapalloa ja kupsilaista on, tällä hetkellä toimii ja toteuttaa sitä isoa asiaa. Tämä on upea harrastaja jalkapalloa. No, jos saa vielä sanoa yhden asian tähän, niin minusta yksi organisaatio, jota ei vieläkään arvosta meillä tarpeeksi, on tämä meidän nelonen. Aivan isoja ihmisiä, isolla sydämellä ovat siellä ja tekevät sitä pyyteetöntä työtä, että minä arvostan heitä hirveän paljon. Siellä on muun muassa Seppo Kurikka, Tase Keinänen, lukemattomat kioski-ihmiset, makkaranmyyjät. Skipi Happonen tänne merkittävä ura ja tekee edelleen siellä. Siellä on paljon ihmisiä, jotka välttämättä ei halua, että nostaa esille, mutta nyt tullaan. Joo, se on ihan hieno osa. Minun mielestäni joukkueen, sanotaan niin joukkueen 12 pelaajan tavallaan ne ihmiset, jotka siellä on. Mahdollistaa kaiken ottelutapahtumaan ja kaiken asioita eteenpäin ja pelaajien tukena. Aivan. Mutta niihin, näihin mietteisiin ja kiitoksia oikein paljon vielä toiseen kertaan. Kiitos Kaamisenolle ja Pantsai. Pantsai. Hyvä, kiitos.